Tehdäänkö pieni gua sha yhdessä? Minulla on täällä ihan puhtaat, kuivat kasvot. Ja tää on ihan vaan joku Marokkoan rousöljy. Ei ole periaatteessa väliä, mitä öljyä laitat. Eikä niin kauheasti tarvi, mutta se, että se iho ei ole kuiva. Ja sitähän voi sitten, tiettekö, lisätä tossa matkalla. Ja kuivaa kädet tuon alle. Mä itse aloitan tän joko käsillä tai noilla jollakin. Mut esimerkiksi kädet avataan täältä ensiksi näitä imunesteviemäreitä niin sanotusti. Ja pumpataan tätä lymfaa vähän niin kuin täällä hireillä. Ja tapoja on monia, niin kuin on tekijöitäkin, mutta mä näytän mun oman. Otan ensimmäiseksi tämän ja aloitan myös täältä nyt tätä. Mä teen tästä kohtaa sekä inan tosta takaa. Siitä tulee niskaa samalla. Voimaathan tässä ei tarvi käyttää. Eli mä avaan näitä ensiksi täältä pikkasen. Minun kuulkaasko A4 paperi. Mä aloitan nyt tämmöisellä. Siis mulla on täällä tikkuja, puisia. Mulla on tänne metallitikku, se voi olla kynänpää, sillä ei ole periaatteessa väliä. Mutta mä aloitan tästä. Mä teen yleensä noin 10 kertaa, mutta nyt mä en laske. Eli mä teen noin 10 kertaa jokaisen kohdan. Ja sit viimitteeksi tehdään toinen puoli. Sitten kun mä oon nenänpielen ottanut, mä menen tohon pisteeseen. Mä vähän pyöritän, vähän niin kuin, sitä voi vaan painaa tai tehdä näinkin, mutta mä tykkään vähän pyörittää. Seuraava kulmakarvan päälle ihan tohon. Liukastuu. Kulmakarvaan ja seuraava tuohon kulmakarvan korkeimpaa kohtaan. Nämä on tämmöisiä akupisteitä. Sitten tuohon mihin se loppuu. Yleensä lasken tosiaan sen noin 10-15 kertaa per kohti, että se tulee tasaisesti. Nyt en laske siis. Sitten suurin piirtein tohon. Niissä on välillä semmoinen kipeä kohta, että sen kyllä tiettekö tunnistaa, että se on vähän niin kuin oikeassa kohdassa. Sitten mä menen tohon suurin piirtein. Tästä heti näkee, että mullakin on nestettä tuolla koko päivän jutuista. Ja siis todellakin ei lujaa. Ja mä en nyt venuta ihoa, vaan se millä se iho heiluu, niin se on pelkästään se, miten tämä tikku on täällä. Sitten mä menen askeleen alaspäin. Ootteko tehnyt? Tän voi oikeasti tehdä vaikka kynän päällä tai ripsivärin päällä tai jollain. Tääkin on nyt tämmönen freckle pen. Ihan sama. Sitten kun mä oon mennyt siitä, korva tuo korkein. Mulla näkee, että mulla on nestettä, koska mulla jää heti jäljet. Ollut tosi kuuma päivä, tosi kostea päivä ja mä olen ainakin itse ihan liian vähän juonut. Seuraava aste alaspäin tohon niinku. Eli sitä vähän niin kuin vaan herätellään. Ei saa olla lujaa, koska tästä ei ole tarkoitus tulla mustelmaa, ei kipuja, ei mitään. Ja sitten tohon. Sama juttu.
Ja nyt koska ollaan niin sanotusti tämä puoli iho tehty näin, niin mä otan uudelleen tämän tai sormin ja mä vedän nyt täältä nämä niin sanotusti uudestaan. Ne mitä täältä lähti liikkeelle, niin meidän pitää saada ne pois muutaman kerran. Sitten otsaa emme käyneet vielä, niin ja aina napakkaveto ihan tuonne loppuun asti. Voit tehdä useamman kerran. Mutta tämä on nyt vain yksi tapa. Voin näyttää joskus toisen. Tässä on 2 puolta. Voit tehdä näin päin tai näin päin. Kumpi tuntuu sun kasvoille mukavammalta. Eli voit tehdä näin taikka näin. Ja tää on ihan kevyttä ja yritetään vetää aina ihan tiettekö tuonne loppuun asti. Sen jälkeen joko tällä, siis väline voi olla oikeastaan mitä vaan, minkä haluat. Mä teen sitten näin. Tää on mun tapa, mun kasvot. Ja tässä ei montaa minuuttia sit niinku oikeesti mene sitten, kun tämän tekee. Mä teen noin se 10, 15, 20 kertaa riippuen kohdasta. Ja aina niinku ylöspäin. Nyt mä huomaan, että mulla alkaa tulee ihan älytön hiki. Täältä voi pitää myös kiinni näin täältä korvan takaa. Tai sitten ihan rennosti. Ja huomaan, että mulla alkaa tulee hiki. Nyt mun lähtee kaikki virtaamaan. Ja tää leukalinja on tämmönen. Ja täältä voi kääntää taas alas. Eli tuodaan kaikki niin sanotusti alas se kuono tuolta kasvoilta. Mä itse tykkään tästä. Sitten mä teen useasti myös niin, että mä saatan niinku käydä tän vielä näin. Eli kuossataan tätä kaikkea täältä liikkeelle. Mutta aina kun päästään tänne, niin sit loppuviimeksi niitä vedetään täältä alas. Enkä tiedä, onko oikea väärä tapa tai väärä tapa. Tämä on minun tapa, millä mä teen. Näin. Sitten saatan ottaa jonkun tämmösen, tehdä huulia. Näitä. Ja täällä on mulla yleensä tosi kipeä kohta. Tässä mä tiedän, että se on mulla jumissa tuolla tuo lihas. En lujaa, vaan herättelen sitä. Ja sitten yksi, koska mulla on korvien kanssa ongelmaa, kun mulla on niin sanotusti ahtaat korvakäytävät. Mähän putsaan nää aina sitten käyttöön. Mutta yksi on se, koska tää on vähän sama, kun sä herättelet tätä, kuin se hiuslenkki, mikä voidaan laittaa tuohon korvaan. Näin tai näin herätellään täältä kaikki. Tää korvassahan meillä on ihan hirveästi kaikkia pisteitä ja minulla on ihan jumalaton hiki. Kaikki alas, kaikki alas, kaikki alas. Kattokaa, miten minun veri lähtee liikkeelle. Mun on niinku ihan hirveä hiki. Ja pumppaan täältä nämä kaikki, että se lähtee. Nyt mä oon tehnyt toisen puolen kasvoja. Kattokaa, ne on ihan erinäköiset. Näettekö? Mä menen sitten vielä toisen puolen. Mutta minä jatkan toista puolta ja tämä lymfakasvohieronta oli tässä.